yhteiskunnan luteen. Prässihousut ja liituraita kuten. Minä en juo kaatukännilärveä, minä vedän mienon. Kevyen pelimies humalan. Ja oikein hyvää huomenta. Vittu harvemmin tulee pakotettu itsensä tämmösen takia ylös niin kuin heti aamusta, mutta pakko se on vaan yrittää, kun kerran lupaus. Elikkäs tossa mulla on rosvopaistimonttua niin kuin vähän valmiina ja ajatuksena olisi nyt laittaa siihen vähän tulta nyt sitten, niin saadaan se joskus siihen hanttiin, että siinä voidaan sitten jotain paistia tehdäkin. Eli ihan perustulitiiliä. Ja kyllä sikäli jännä, mä en ole ikänä tämmöstä tehnyt ja mä saatan jälleen kerran epäonnistua, mutta ottaa huomioon, että ne eiliset ripsit ei ollut mikään huono, kun ne oli just hyvät, niin sanotaan näin, että täytyy tässä nyt ihan sikäli positiivisella mielellä ollaan. Katsotaan kuin käy hetken kuluttua. Joo, niin nyt oli ajatuksena sitten kettonen rosvopaistin laittaa vähän tavaraa sinne sitten ilmaan. Ja voisin tietysti laittaa vaikka ton märän leivinpaperin. Tänne kummatkin oikeastaan siihen, niin on vähän tilaa sitä ainakin työskennellä. Tai se olisi tilaa työskennellä, jos olisi muuten tilaa. Lähdetään liikkeeseen, että pistetään vähän makkaraa sinne. En nyt sitten tiedä, mitä joku voisi tähän sanoa, että laitetaanko, että kuuluuko rasvapaistiin laittaa makkaraa, mutta saa nyt tämmöisen idean, niin tehdään näin sitten. Tällä voisi ihan perus rillimaustetta lykätä sitten. Joo. Sitten on naudan sisäpaistipala. Joo, eli nyt saatiin naudasta vähän turhia kalvoja irti. Käy sillä vähän. Maustetta ja lyödään vähän barbecue-kastiketta vielä päälle. Joo, alkaa sitten tosta nesteestä kysymys, jos tää menee vituiksi. Oho, no, ei se mitään. Eipä siinä sitten. Sitten on tää on nyt hirven ulkofilettä sitten. Vähän saadaan riistaa tohon. Riistallahan on nyt tosiaan se, että sitä nyt ei tarvitse vahvoja mausteita laittaa, mutta laitetaan sillä vähän kuivattuja suppiksia tohon. Eli saadaan pienet sienikrepit joskus näistäkin. Ihan karkeeta suolaa käytännössä. No juu. Sitten vois vaikka iskeä hiukan näitä kasviksia tohon, sipulaista hiukan vihreitä tohon, niin tulee vähän makua ja vanhaisperunoita, vaikka muutama porkkana siihen vielä. Niin. En ymmärrä miksi ihmiset koskaan halkaise porkkanoita. Eihän nää halkia. Halkia? Halkia. En näe porkkanat halkia. Porkkanat ei halkia. Pistäkää lautalaiset ylös. Porkkanan sisus on kovempaa kuin timantti, joten sitä voidaan käyttää myös eräänlaisissa aseissa. On tää yksi sana asettelu.
Sitten on vielä, jotta saadaan tuohon vähän rasvalle, löytyy kassleria. Ja tästä saadaan tämmönen reilu hattu tohon vielä. Ja sitten jotta siinä pysyy noin niin, että jos tää nyt ei kuitenkaan ollut tarpeeksi niin pistetään hiukan pekonia siihen vielä sitten, niin onpahan rasvaa ainakin. Jaa niin muuten. Tuonko kasslerilta mausteet kokonaan. On tää kans yhtä. Meininki, On kyllä märkyllisen näköinen elukka tää mun rospopaistelu. Oh, eiköhän se siinä. Märkää leivinpaperia. Saada se. Tämä on varmaan aika hyvän mallinenkin tohon monttuun, kun tää on tämmönen pitkulainen ja se monttukin on melkoisen pitkulainen. Aha. Otti vähän lisää leivinpaperia. Mikä se meni? Joo. Nyt varmaan aika hienon näköinen tää mun paketoinen riemuvoitto, mutta eipä kai siitä. Käärästään se pari rabarberin lehteen. Noin. Laitetaan toiseen. Tässä kohtaa on hyvä varmistaa, ettei hellan levy ole muuten päällä. Otetaan ihan märkää Saloseudun Sanomaa tuohon. Noin. Tosta ympärille ja joo, eli siinä on nyt rosvopoiste, missä on ne lihat ja päällä on sitten on voipaperi ja rabarberilehteen ja sanomalehteen ja nyt tätä foliota ja sitten se lähtee tonne uuniin sit varmaan seuraavaksi. Eikä nyt tarvitsisi saada tää monttu tästä alavasta aineksesta pois, mutta tarvitaan taas kohta. Tää vesi jotenkin aiheuttaa tälle hiilokselle sen, että se laskee tuohon viereen, kun laskee hetkeksi. Ja sitten niin. Sitten heitetään semmonen reilu 5 sentin santakerros tohon päälle. Ja se eristää tän homman. Jonkin verran, kun mä haluan sanoa tiilet kuitenkin peittoa vähän kauttaaltansa, ettei ne heivät lämpöä huippuja pitkuun tässä. Mikähän se on ollut sitten? Sitä tavaraa. Kerta kielon päällä, kun tuot kerran savut. Sitten
hiilaksi takaisin tohon ja pidetään sinne nuotiota vielä useamman tunnin ajan. Sitten. Jaha, se meni pojat uimaan. Joo, tosiaan niin kun nyt on sitten vähän semmoinen hetki, että katsotaan, että miten toi käyttää toi rosvopaikki. Se on kuitenkin siellä melkein 8 tuntia ollut ja arvioidaan painosta vähän sillä, että on hoitua kypsää. Tosiaan kävi pieniä onnettomuuksia, kun kaikki rupesi sulamaan pikkuhiljaa tässä. Mutta semmoista se. Täytyy kaivaa vähän varovasti, ettei onnistu vahingossa mitä se foliosta läpi. Aha, siinä on jo folio. Eikö se olisi voinut ottaa tuosta päästä, mistä on noi tiilet, niin siitä kaivanut? Niin eikö se olisi tullut sit vastaan se? Niin siis tarkoitat näin paljon. Niin. Olisikohan tuo vielä tosta pois? Mikä sieltä tulee? Paarre! Sen takia se oli vähän liian noin vaikka. Noniin. Onko se kuuma? Joo. Katsotaan nyt sitten, että kuinka kappaleena tää nyt sitten on. Tosiaan unohtui mainita, että hyvistä kokkausvinkkeistä näin juhannukseen. Niin kiitokset Kauhukeittiölle ja tolle Jonets 63. Aha. Oh. No. Se on vähän tosta avannut, mutta ei mitään. Jännästi tää kyllä käyttäytyy tää Raparperin lehti. Jaha. Sitten nähdään. Kyllä se niinku noin päällisin puolella ainakin kypsältä vaikuttais. Viedäänpäs sisälle hänen ja katsotaan, että onko oikeesti kypsää. On kyllä tosiaan niinku mureita ainakin, ei voi sitä sanoa, että tossa on nyt toi hirveä vähän noita vihanneksia ja tässä on sitten loput sitten ja kyllä se on kivasti sit kuitenkin onnistuu. Täällä eka kertaisesti voi olla kyllä ihan tyytyväinen. Suolaa tietysti voi laittaa ensi kerralla vähän lisää sitten. Muistaa laittaa ylös tonne. Joo.